No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossun, on Seiska, onko mun kamera kunnolla? En tiedä, toivottavasti on. Ja mä pelaan tätä Resident Evil 7 taas, ja me viimeksi paettiin tää, tuolla näitä limamonsterit on ulkona, että mä en sinne mene. Ja siellä, oltiin siellä viimeksi siellä Pellen luona, ja täällä, nyt me päästiin tänne paikkaan, ja mulla ei tilaa. Niin me päästiin tänne paikkaan karkuun kaikkeen, ja nyt meidän pitäisi mennä jonnekin, mulla on teleskooppia, mulla on mikki tää ryhmässä, koska... Miksei? En oo. Linkkideskissä. Ei oo. Ei oo. Jätän toi ilmapallon tonne, solid fuel. Voinko mä... Tässä menee vähän aikaa, että mä hoidan nää. Okei, mä tein liekin heti kuten. Sitten otetaan noita. Ehkä mä jätän, otan ton ja jätän sen tonne. Mä otan tommosen keltaisen messiin. En mä halua tätä sinistä, en mä tiedä mitä se tekee. Flame round, se hetken tossa granaatin heitin kuten. Mun loppu nyt tila. Psycho Stimulus, vetään ne nytte. Napataan nää kudit. Meillä on granaatin heittimen nyt kuten, oh my god. Mut joo, mä napaan nopea toi pois ja... Sitten... Chem fluidi. Täällä vetää sitä Psycho Stimulus vielä, mutta... Mulla ei yrittäinkään tilaa, että... Haulikon kuten. Täällä on niin paljon lootia nyt täällä, Mikki. It's so many loot. Ja mulla on 3 kutia granaatin heittyä. Mikä on nice. Joo, 16 kutia haulikko. Oh! Mä löysin noi... Mian... Ja Zoe. No. Joo. Toivottavasti tää mun jäi kuseta mua. Uh-oh. Nyt mä lasin tää joku kaveri täällä. Terve Zoe. Älä please flippaa. No hyvä. Okei. No miten se serumi tehdään? Ota serumi. No okei. Oh-oh. Mikä saakeli toi on? Mikä? Tää on joku vitsin helvetin monen monsteri. Okei. Okay. Terve. Au. Joo. Pitäis mä oikeesti fightaa tätä? Okei. Okay. Mä en ole ladannut mun haulikko. Ai saa, venatko hetken herra? Granaatin heittimellä kerran. Lataa tää, kiitos. Oho, älä lyö mua. Voinko mä väistää? Miten mä voin väistää tämmösiä lyöntejä? Mulla on ehkä menee moti tähän. Jep, Jack. Noniin, Jack. Oo sillä vedessä, kiitos. Meikä juoksee tänne päin, heippa. No, en mä tiedä. Oh-oh, se... Mä tipuin alas. Tää ei voi olla hyvä juttu. Se meni ylös. Oh-oh. Mä en pääse karkuun, ai ei vai mut... Jesus Christ! Mulla menee varmaan moti tähän Cycling Boss Battle. Ota uudestaan sitä granaatin heiti. Kuteja. Hyvä. Se ottaa sitä lämää. Mulla on yksi kuti enää, mä yritän säästellä se. Haulikon kuteja. Ladataan haulikkoa taas. Jos mä poltan sitä nytte. Palaa! Loppuu kudit. Siellä on joku tommonen syylä tossa. Mitäs mä ammun tätä syylää? Oh, mä en osu siihen syylää. Ja mulla ei tai olla mitään hiiliä. Hungry! Se on nälkänen. No. Men tilaa mäkkäristä ruokaa. Mä yritän ampua noita syyliä siltä. Oh, mitä sä teet? Okei, mä ammuin sieltä taas syyliä. Se taas tippuu. Oh. Ai saakeli! Nää on niin epäreiluja! Kill my wife. Kuka on sun vaimo? Se tossa taas toi se
syyllä. Oh-oh. Otas tommonen. Jaa, se ei ottanut yhtään lämää tosta. Se oh-oh. Oh-oh. Mitä mä ammun? Oo, mitä kävi? Tää paikka on tulessa. Mulla loppuu kudit. Fuck. Tässä on... Ei oo mitään enää. Mitä mä nappasin? I was gonna be her father. Oh fuck. Uh-oh. Mene sinne alas, kiitos. Siellä alalla olis kuteja. Mitä? Se veti mut alas. En oo perheessä nyt mukana, anteeksi. Handgun ammo, mulla ei oo pistooli nyt laitettuna. Oh-oh, mä menen ylös. Älä please vedä mua alas. En oo peloissa, mä oon vaan vähän ärsyttä. Nyt se saa kyllä kyniin niin pahasti. Let's go! Ladataan. Et nyt tee mitään vittumaisia liikkeitä. Ei. Mä ammun sen kerran. Oon mä en ladannut tätä fuck! Tosissas. Lataa. Ota sitä. Mun pitää hiilaa. Joo, kiva Mikke. Mä yritän fightaa. Onks mä... Mulla ei oo hiiliä. Mä kuulen. Se... Tää kuulosti. Joo. Mä yritän... Mä oon niin pitkällä taas. Mä fightaan tämmöstä maailman isointa monsteria ikinä. Ai mä sain hiiliä. Mitä tässä laatikossa on? Äkkiä rikossa laatikko. Pitäis mennä käydä tuolla alallakin varmaan, että jos sieltä sais jotain. Anni, mun pitäis osoittaa yhden syyliin. Syyli. Oh-oh. Noita ei voi väistää sen lyijynteen. Ethan on niinku hitain ihminen koko maailmassa. Ja mä en ole ladannut. Ja mä kuolin. Oikeesti Ethan on maailman hitain ihminen oikeesti, kun se ei jaksa liikkua. Mähän menee motiin tähän. Mä en tuu tänne. Oi noin vitun lyönyt, vittu! Mene helvettiin. Saakeli. Noni! Sano, että sä kuolit. Et saakeli tietenkään. Palaa! Tää liekki heitä ei tee yhtään mitään. Kuolikse? Ei ainakaan vielä! Noni, laitan. Oh-oh. Ammu se. Ei, toi ei oo reilua. Mulla on yksi kotikranaati heittämässä. Tee jotain. Tee jotain. Tee jotain. Yes. Yes. Ole vihdoin kuollu. Ole please kuollu. Ole please kuollu. Se on kuollu. Yes. Mulla on joku 4 tai 5 yritystä tähän. Jep. Ja mä en mitenkään tee mitään tuota kuvallista tota monsteria. Mä otan mun veitsen takaisin. Toi pistoli ei tehnyt paljon mitään. Kuka vasove? Kuka? Mä tarvii... Ah, Jesus. Moro, sovi. Ei! Sä et oo hengissä enää! Ai saakeli. Serumia. Laita se. Oh-oh. Please, ole... Muutu ihmiseksi. Mä veikkaan, että se tekee niin... Okei. Okay. Joo. Joo, mä oon ihan kunnossa. Vähän ärsyttä, kun... No niin, hyvä. Jack. Eikö mun Jack on se isä? Sä oot ihan perseestä. Sakin Jack. No niin. Voisi me nyt lähteä, please. Jep, yksi enää jäljellä, mikä on vähän paska homma. No,
En mä tiedä. Saakeli. No, mitä me vaan tässä seisoskellaan? Aamu pitää päättää. Come on! Se on hyvä Mia. Mia on meidän vaimo Zoe, mä en tiedä, mutta se hoiti ton homman, mutta... Mia. Oh oh, sorry. I'm sure there's someone who can help. This is not home. Apparently I'm alone. Tai mä tiedä, oliko toi silleen paha päätös. Mia on meidän vaimo. Älä please flippaa meille, Zoe. There won't be anyone left to help. Oh oh. Voinko mä ajaa tätä venettä? Saakeli hidas vene kyllä. Heippa Zoe. Jih. Tuo oli ihan perseestä toi boss fight. Mitäs nyt? Olemme jossain veneellä. Jossain suolla. Tää niinku... Ei varmaan paikuta kivalta. Toivottavasti toi serum nyt toimii tohon Zoe, eikä se eikä tohon Miaa, eikä se vaan flippaa. Kohta flippaa ja heittää meitä järveen. Nyt tässä puhutaan, jos ei keskellä jotain suota. Onks tämmönen vene ollu aina tossa? Tää. Okei. Missä niinku osavaltios me ollaankaan? Jesus Christ. Älä sä nyt joku on vedessä. No niin, mä oon vedessä. Ja toi on joku jättimäinen monsteri taas. Minä mä menen? Oi pintaan. Mä en näe mitään, pelkkää mustaa. Pelkkää mustaa. Toivottavasti ei... Tai ei kauan. What? What? Jaa, mä oon jossain rannalla. Ei, älä sanoa, että me pelataan Miialla. Me pelataan Miialla nytte. Eikä. Mitä mun pitää tehdä täällä? Musta tuntuu, että Mia ei pysty ampua ketään, että meidän pitää varmaan niinku... mennä vaan piiloon. Miks mä hyrän aina mäkkärin musta? Oh fuck. Toi on Ethan. Miks Ethanilla on harmat yks? Oh oh. Maa... muta... limamonstri vei Ethani. Tule takasi. Et vie Ethani. Minä mä menen tästä. Tänne näkyy. Ei, älä kopisi. Onks Mikke täällä vielä? En tiedä, ei näköjä. Mennään tänne mukavaan ruosteiseen laivaan sisään. Siellä ei varmaan mitään ikävää odottavassa. Älä sano, että on pilkku. No! Onks meidän lamppu? Joo, tää ei oo kovin mukava paikka. Okay. Jaa. Okei. Okay. Kivaa kolinaa. Ja mä hikoilen ihan saakelisi, kun täällä huoneessa on. Jesus.
Mikä flashback toi jo? En mä tiedä, joku flashback se oli mie. Okei. Okay. Get the club going. Up. On a Tuesday. Vaikka nyt kun mä kuvaan tätä, niin ei oo tiistai. Mitä se on? Jeija. Jami! Okei, noi on jäätyneitä tohon. Kukaan teistä ei seuraa mua. Hän roikkuu siinä. Minne me ollaan menossa? Sikä kohta lähellä. Okei, mitä täällä on? Ei mitään. Elkä mä teeb. Jesus Christ. Oh. What? Kuka? Terve. Okei, okay, pitäis meidänkin mennä tuolta. Fuck. Joo. Mikä täällä kolisee? Oho, mikki mä säikäin. Mä oon jossain ruosteisen laivan putkistossa. Noise. No niin, nyt mä menen jokin alaspäin. Loading screenis. Tää niinku latausjuttu ei ikinä tarkoita hyvää. Ja mä pelaan tällä muijalla nyt, kun pelaan, kun mä pelasin, niin joku limamonsteri vei se. Ja mä yritän varmaan mennä. Ja Giovanni. Joo joo, taas on. Jesus Christ! Täällä kaapissa oli tyyppi. Se on ollut siellä piilossa. Joo, joo, se oli jotain piilossa. Kiva. Ehkä mun pitää varmaan etsiä se, ketä se oli piilossa. Tässä on vessa. Vessassa oli joku tyyppi. Hänkin oli piilossa vessassa. Ei ku. She's inside me, she's inside everyone. Se kuulostaa mukavalta. Eikö niin? Mä oon nyt ulkona. Tai no, tää ei ois ulkona, mutta tää on vähän paskainen tää laiva. Tanker Annabelle. Ja täällä on tätä limaa kaikkialla. Onkaa tää se limamonsteri? Limamonsteri! Jesus, mä vihaan niitä flash. Okei, toi pikku tyttö. Mä oon tappu yhden. En! Oh-oh, pikku lapsi. Se nauraa. Se on tosi creepy. Pitäis mun seuraa sitä oikeesti? Ei Mikke. Mikke, mä en tykkää tästä. Mikke, miksi sä pelaat tätä peliä? Miksi mun pitää pelata? En mä usko. Miksi mä pelaan tätä? Mitä mä täällä huoneessa teen? What the fuck am I doing here? Mikä, mitä mä teen täällä huoneessa? Tässä on tikkaat. Mä mennään tätä tikkaata sitten. Nyt kukaan ei venaa mua siellä ylällä. Kun mä menen niitä tikkaita ylös. Tin, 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 tin. Oh-oh. Siihen on kuollut joku. Pitäis mun mennä tähän veteen. Tänne siinä ei kyllä paljon vettä. Mä yhtään tein, mihin mä lopetan, kun mä vaan vedän tätä saakelin laivaa pitkin. Oh-oh. Mä menen tätä tyttöä luo. Oh-oh. Mä oon vähän... Se ei tykkää meistä. Ei ku... Oh-oh. Ja
Sieltä tulee liimamonstreita. Joo, no mä jätän tähän näin, niin saan josta niitä karkuista seuraavalla kerralla, että tää oli ihan loistavaa. Että en tiedä, että tää nyt on tämän pituinen jakso, että en mä tiedä, mut joo, jos tykkäsin, niin tykkäät, koska alkanaan mä saan tää lisää makoa, sun on 7. Moro. Loppureihin.